Hei, oletko joskus miettinyt sitä, että miksi joku toinen toimii niin kummallisella tavalla kuin toimii? Tai hämmästellyt omaa reaktiotasi, omaan toimintaasi tai omaa käyttäytymistäsi? Kaikki ihmiset ei toimi nimittäin samalla logiikalla kuin me itse toimitaan. Ja enneagrammin persoonallisuusmalli kuvaa 9 erilaista tapaa toimia, 9 erilaista tapaa suhtautua maailmaan ja muihin ihmisiin ja itseensä. Ja se kuvaa niitä todella hämmästyttävän tarkasti. Siellä on tietynlainen logiikka, järkevä logiikka jokaisen toiminnan takana. Eli ei me ihan miten summamutikassa tahansa toimita, vaan siellä on ihan järkevä logiikka sen toiminnan takana. Ja se, miten se enneagrammin persoonallisuusmalli eroaa muista persoonallisuusteorioista, niin enneagrammin malli ei luokittele, että tällainen sinä olet, vaan se näyttää, että tämän toiminnan takana, joka on sinulle automaattinen ja alitajuinen toiminta ja jonka sä oot omaksunut jo lapsena ihan alitajuisesti, niin tämän toiminnan takana on tiettyjä syitä ja tiettyjä motivaatioita. Ja kun sä ymmärrät ne syyt ja motivaatiot sille toiminnalle, niin sen jälkeen sä voit vapautua siitä oman toimintatapasi vankilasta. Eli yleensä se leimaaminen saa meidät tietynlaiseksi, mutta enneagrammityyppi kertoo, että tässä on ovi, ole hyvä ja astu vapauteen. Nyt voitkin valita viisaammin niistä toimintatavoista, eli ei tarvitse olla sen oman automaattisen tapansa vanki. Lähde tutustumaan enneagrammiin ja enneagrammin persoonallisuusmalliin videon avulla, tämän videoluennon avulla, tai sitten toki kirjallisuus, olen itse kirjoittanut siitä myös kirjan, Onni asuu jo sinussa, 9 tapaa olla onnellinen, niin sen avulla myös voi tutustua siihen. Ja minähän olen Auli Malimaa, vuorovaikutuskouluttaja ja enneagrammiohjaaja, onnellisuusvalmentaja. Tervetuloa mukaan videoluennolle. Hei hei!